Täällä on tällainen Merkuri. Mä sattuin näkemään tän tossa netissä ja mä tulin kattoon tätä, kun mä oon aina halunnut tämmösen amerikkalaisen ison, mitä meillä oli aina ennenkin. Näissä on niin pehmeä se kyyti. Tää näyttää olevan aika hyvästä, on 2003 ja tämä on tämä. Mikä tää on? Ultimate Edition. Täällä on kaikki digitaaliset noi mittaristot ja kaikki, ja tää näyttää olevan sisältäkin ihan siistiä. Mitäs luulette? Ne pyytää $4,000 tästä, mutta kun tää on täällä sivussa, niin tää varmaan saa paljon halvemmalla. Kun tää on Nissan dealeri ja ne ei paljon tämmösiä niinku näin vanhoja tuolla edessä pidä enää, ja ne haluaa päästä vaan näistä eroon, kun joku on vaihtanut. Eikä tässä suosteitakaan näy kuin ihan tuommoista pinta tuossa pikkusen tuossa. Muuten se on ihan hyvä. Tämmönen se on edestä. Kromikki kaikki on hyvät, valot on ihan kirkkaita. Ei siinä ole mitään. Mä katsoin Carfaxin tässä. Tässä on paljon uudempi tuommoinen Toyota minivääni, ja se on paljon huonommassa kunnossa. Valot on kaikki mennyt ja paljon surkeamman näköinen, ja ruostunut kaikki tuolta noin. Täältä on ruostunut kaikki noin tuosta oven päältä, ja tässä ei ole mitään ruosteita näy semmosia, ainakaan isompia. Et jos jotain pintaruostetta on tuolla alla, mutta en tiedä. Kuitenkin on ihan hyvässä kunnossa. Tuulilasi on ihan ehjä ja renkaat on hyvät. En tiedä, onko se katsastettu tai ei, mutta saahan sen katsastettua tässä, kun tää on diileri, ja voihan olla, että ne on sen kattonut. En tiedä. Kuitenkin 4 000 niin tämmöstä ne kauppaa tässä 4 000, ja mä olin kiinnostunut tässä sen takia. Tässä on 4,3 litrainen V8, mutta kun en mä aja kuin muutaman 1000 kilometriä vuodessa, niin tämmönen olisi hyvä mulle siinä mielessä, että tässä Hyundai Sonatassahan tämähän on paljon tämähän on uudempi paljon ja kallis, niin siinä vaan hinta putoaa, mutta en mä käytä sitä paljon yhtään. Niin olisiko tämmönen parempi vaihtoehto? Ja nää on tosiaan, näissä ei tunnu noin mitkään kuopat, ei tunnu yhtään, kun nää on niin pehmeitä. Siinä on ovetkin auki tuommoisilla numeroilla, että joo, tää on ihan siisti sisältä, niin kuin siellä ei olisi kukaan koskaan istunut. Mitä mieltä? Mitä mieltä olette? Vanteis on pikku tommosta, mutta ottaen huomioon miten tän ikäni. Tää on ollut yhden omistajan. Tää ei ole koskaan ollut kolarissa. Yksi omistaja, tästä on kaikki huollot. Se on ajanut, joskus on mennyt 2 vuotta ja se ei ole 2 vuoteen ajanut kuin muutaman 1000 kilometriä. Alkuperäinen omistaja. Öljyt on vaihdettu 2000–3000 kilometrin välein ihan uudesta lähtien. Joo, ei ole mitään semmoista probleemia. En tiedä, täytyy katsoa. Mä tässä kuvaan nyt puhelimella, kun mulla ei ollut kameraa mukana, mutta musta tää on ihan hienon näköinen kauppa-autoksi, kun eihän tää tarvi edes kääsymaileja välittää, kun jos se sillä ajaa, mä ajan joku 3000 kilometriä vuodessa, niin käyn kaupassa tai jotain, niin sehän nyt on ihan yksi sama, mutta muuten tää olisi kyllä ihan siisti, että eikä tarvi paljon varoakkaa sitä, kun se on jo sen verran vanha, mutta ei kuitenkaan, siinä ei ole mitään semmosia lommoja, mitä ne on, ne näy noissa sivuiset, se on ihan suora ja ehjä. Ja joo, täytyy varmaan tulla katsoa uudestaan tätä paremmalla ajalla. Mä vaan ajoin ohi tästä nyt, kun mä oon kauppaan menossa. Tämmönen vehje. Näissä kun on toi V8 4,3, se moottori kestää ikuisuuden. Sen takia näitä oli niin paljon poliisikäytössäkin. Et ne on tosi kestäviä autoja, niin se ei ole paljon mitään vikaa ikinä. Ja ei ole mitään
transmissionia, vaihteistovikoja näissä ollut. Niin tuli vaan mieleen, että olisiko tämmöinen parempi vaihtoehto, että jos myisi tämän Sonadan pois, ottaisi rahat pois ja ostaisi tämmöisen. Joka vuosi tämä arvo laskee tietenkin niin kuin aina käytetyssä, mutta onhan tämäkin mukava auto, mutta kun ei sillä oikein tule miten mihinkään ajettua ja se hinta vaan putoaa sitten joka vuosi, niin tuommoisessa ei olisi niin väliä, että kun se ei maksa paljon. Jos sillä vaikka 5 vuotta ajaa, niin eihän se tukku muutaman satasen vuodessa. Mä oon vielä täällä, mä sain ton myyntimiehen tossa, se meni hakeen avaimet ja se tulee näyttämään ton sisältä ja panee käyntiin. En mä usko, että mä sillä nyt menee mihinkään koeajolle, mut kattoo nyt kuitenkin, että lähteekö se käymään ja kuuntelee. Ja se sanoo, että ne voi katsastaa sen, että siinä ei ole mitään ongelmaa tässä samassa. Katsotaan miltä se kuulostaa ja näyttää, kun se tulee tuolta. Nyt täällä rupesi satamaan. Tää ei ole ollenkaan hyvä. Joo, mä katoin sitä ja se lähti heti käymään. Kaikki toimii siinä. Siinä ei ole ruostetta ainoa oikein ollenkaan. Ja se kävi hyvin tasaisesti. Ei mitään vuotuja ollut eikä semmosia. Mä sanoin, että mä tuun ehkä huomenna takas katsomaan. Nyt täällä rupes sataa, niin se halus lähteä sisään. Enkä mäkään tuo sateessa viitti kastua, niin katsotaan. Ehkä mä voin mennä sillä pienelle koittaa sitä. Kuitenkin vaihteet ei lonksahtanut yhtään automaatti, kun pani vaihteet päälle ja pakkia. Se oli ihan tiukka. Niin kun, se on, siinä ei joku, sanoinko mä, että siinä ei joku 84 000 kilometriä. Silloin ajettu vaan 84 000 kilometriä. Ja se on niin vähän loppujen lopuksi. Se on sama määrä kuin tässä autossa. Tässä mulla on 83. Toi ja tämä auto on suunnilleen sama kilometrimäärä. Mutta tosiaan toi V8-moottori, mikä tossa on, se 4,3 Fortin, niin se kestää ikuisuuden. Ne menee 500 000 kilometriä. Ja mä ajattelin, että toi voisi olla hyvä siinä mielessä, että mun ei tarvitse tätä vaan pitää istumassa pihalla ja olla siinä hienona koristeena. Onhan täällä tietysti hieno mennä kauppaan, mutta tossa on vielä parempi toi kyyti, kun se on paljon pehmeämpi. Niin, joo, mun täytyy nyt panna tää pois, kun, että näkee. Okei, jatketaan sitten, kun mä saan enempi tietoa. Mä tulin vielä tänne tässä matkalla, että pitäähän se tänään syödäkin jotain. Eikä nyt voi mitään kokata, kun mun piti tehdä, mutta just rupesi satamaan, niin eihän se taas hella toimi. Joo, tämmösiä pans Italian. Sitten mä otin näitä makkaroita taas pitkästä aikaa. Mä en muista, niin onhan mä näitä ostanut aina välillä, mutta nää on näitä Italian saasit. Nää on niinku tulisia. Mä en tykkää niistä miedoista, niistä tavallisista. Ne on semmosia, ei niissä ole mitään makua. Ne maistuu niinku nakkimakkara. Ja Turun sinappi oli loppu. Hinta muuten on siinäkin mennyt taas ylös. Mutta pitäähän tätä olla. Turun sinappi on ainut oikea sinappi. Auran sinappi on lähellä, mutta taitaa niissä olla pieni ero. Mä en ole ihan... Vaikea nyt sanoa, ne on niin lähellä toisiaan. Molemmat on hyviä, mutta siellä ei nyt ollut auran. Siellä on aina tätä Turun sinappia. Joskus on auran. Joo, ja sitten laitetaan noita tulisia makkaroita tonne noitten väliin. Eiköhän sillä taas pärjää tämä päivä. Mä luulen ainakin. Oi, oi, oi. Ei siellä ole kuin 20 astetta. Olikohan muuten siinä Fortissa lämpömittari? Miten mä voin elää, jos siitä puuttu semmonen? Mut kun mä panin sen siellä käymään, niin, tai ne virran päälle, niin siinä on hieno semmonen vihreä
vihreä digitaali kaikki mittaristot, että kaikki ei ole tämmöisiä, mitkä on niin kuin numeroilla ja tämmöisiä, tämän tapaisia näitä. Mutta eihän siinä tietenkään mitään näitä ei ole, mutta siinäkin on muuten yksi juttu. Mitäs toi puhaltaa taas suoraan tuohon? Pannaan se. Mene. Pannaan se kokonaan noin. Joo, niin siinä ei ole tätä navigaattoria eikä tämmöstä, mutta mä en ole koskaan tätäkään tarvinnut, kun mä tämmöisessä pienessä kaupungissa, niin mä osaan joka kadun vaikka silmät kiinni. Mitä mä tällä oikeastaan teen, ja jos tästä lähtee Torontoon tai jonnekin, niin kyllähän sinne nyt osaa ilman tota. Tietysti jos siellä ei pitäisi joku hakea, on joku osoite, niin se on hyödyllinen, mutta tavallaan kun ajattelee, että mulla on puhelimessa sitten navigaattori, niin puhelimen voi laittaa tohon noin tai mihin vaan, niin se puhelinhan näyttää ihan samalla lailla, että ei toi silleen mitenkään tärkeä ole. Satelliittiradio, eihän mulla ole edes satelliittiradio, kun mä en maksa sitä, se on maksullinen. Siitäkään ei ole mitään hyötyä. Niin loppujen lopuksi toi on kaikki tuommoista ihan niin kuin turhaa. Et, niin kuin mä oon huomannut monet näistä muistakin laitteista, niin kuin toi kaistanvahti ja ei se tarvitse, tuommoinen kaistanvahti, sekin on musta ihan turhaa, että se piipittää heti, kun menee keskiviivan yli tai jotain. Ja toi mitä, niin no, on tossa kaikkia muutakin, mutta ei ne mitenkään ole silleen täällä tarpeellisia. Puhelin mä en tiedä, siinä ei varmaan ole vielä puhelinta, mutta se on ihan sama kuin se puhelin soi taskus kuitenkin. Eikä mulle kukaan soita, eihän se ole koskaan soinut, kun mä oon autossa. Ja jos eikä se siinä muutamassa minuutissa, kun mä käyn jossain kaupassa, niin ei se ole mitenkään, sekään ei ole mitenkään tärkeä. Mutta mietitään nyt, mä en sano mitään vielä, että voihan se olla, että pidetään tämä, mutta täytyy miettiä. Kaikkia pitää miettiä ja tutkia. Tuolla pitää muuten olla maskit vielä päällä. Mut sinne pääsee nyt näkyy, että siellä oli kauheasti ihmisiä. Melkein täynnä.